Joo, kyllä me kuvassa on. Kuvassa me taitaa olla. Jaha, täälläpäs ollaan Jyväskylässä. Ja minulla on oppana Janne Lyytikäinen. Ja on tehnyt kyllä todella huikean löydön kyllä. Täällä on tämmönen jalkakivi, mikä on monen jalan päällä. Tämä on kyllä yksi hienoimmista mitä on nähnyt. Mitenkä tämä löytyi? Tämä löytyi ihan sattumalta. Ystävän kanssa olin puhelimessa silloin kun kävelin täällä metässä. Mulla oli semmonen metsäkävelyretki menossa siinä ja luonnonhelmassa tykkään rentoutua ja sanoin vaan kaverille, että on mielenkiintoisen näköinen kivi tuolla, että pakko lähteä kahtomaan ja nämä megaliitit minua kiinnosti silloin jo, että minä en ollut megaliitteja ehtimässä, mutta oli aiheeseen jo tutustunut silloin ja joku johdatti. Niin just, kyllä. Niin kuin monta muutakin kiveä on löytynyt sillä periaatteella, että tää Lapinraunio. Joo. Siinä sitten taivasteltiin kaverin kanssa, että tämmönen kivi löytyi täältä, että miten se voi olla tässä. Että semmonen tarina. Ja Eihän siinä mitään. Tämä on kyllä huippulöyty. Eli täällä on tämmönen punainen kivi on Siellä on punainen kivi. Se oli semmonen, joka kiinnitti omaa huomioon. Minä en siinä vaiheessa vielä tiennyt, että siellä se punainen kivi monesti on siellä alla. Ja ihmettelin sitä ääneen, että kaverille sanoi, että miten se voi olla, että täällä on yksi kivi punainen ja meidän tätä ympäriltä en löydä yhtä punaista niin kiveä mistään muualta, että miten se voi olla, että siellä on. Ja sitten kun sitä vähän tutkii sitä, niin se näyttää ihan niin kuin se olisi mutterin muotoinen ja siinä on semmoinen terävä kärki, mikä varassa se on siinä, että ihan niin kuin se olisi siihen ihan oikeasti niin kuin tarkoituksella laitettu keskelle siinä. Terävä kärki ylöspäin. Tämä on kyllä jännä. Tässä on sitä muinaista tietoa on nyt tähän kyllä kätkettynä, mitä me ei vielä ymmärretä. Ja toinen semmonen asia tässä oli, mikä kiinnitti huomioon silloin, että tää on aika jyrkkä tämä rinne tässä, että tässäkin tuo kamera on tuolla ihan selvästi alempana jo, ja jos katsoo tätä asteikkoa, että miten jyrkkä tää rinne on, niin se oli niinku semmonen seikka, että kun en vielä megaliitista tiennyt oikeastaan paljonkaan, niin mikä herätti sen kiinnostuksen, että voiko se olla siinä niinku luonto jättänyt mitenkään, että löytyykö siihen minkäänlaista luonnollista teoriaa siihen, että noin jyrkkään rinteeseen jää tuommoisten kivien päälle nakottamaan, että se tuntuu ihan uskomattomalta, että se voisi olla ja ehkä se tuo punainen kivi oli sitten siinä, mikä oli se vielä, että eihän tää niinku voi olla, että näin jyrkkä rinne ja tuommoisten pikkukivien päällä nätisti ja yksi on punainen, että ei tää niinku voi olla niinku ihan yksittäisenä löytönä. No niinpä, niin kyllä. Ja sitten kun asiaa alkoi tutustua, niin älys sen, että täällä on muitakin semmosia asioita, että se on aina se muinaisranta, mistä näitä löytyy, että se on aina samat suunnilleen ne korkeudet, mistä nämä löytyy ja se punainen kivi on yleinen juttu täällä ja se alkoi kiinnostaa ja mä sitten aloin vähän enemmänkin kierrellä näitä kiviä. Kyllä. Muutaman muunkin kiveen jo käynyt kahtomassa. Joo, hieno homma, että on muitakin kurahtaneita kuin meikäläinen. Niin. No mikä se sinun tarina on sitten, että mikä megaliitin pariin niin vei miehen? No oikeastaan se lähti sitten, kun tähän tutustuin näihin Jukka Niemisen näihin 33 teorioihin, niin siitä se oikeastaan lähti. Siinä kävi sitten hänen luentoja kuuntelemassa muutamia ja sitten jotenkin näihin kivien pariin sitten eksyin pikkuhiljaa. Rupesin sitten käymään näillä. Eli netistä löytyi niitä kohteita ja kävin ensimmäisillä kahtomassa. Ja niistä sitten löytyi, että niissähän on niinku energioita, on niinku energialinjoja ja sitten niissä itsessään ne kivet sitten lähettää energioita. Niin semmoisen huomioon siinä tein.
tein ja se on nyt sitten vienyt mukanaan. Aivan, joo, kyllä. Joo, se itellä pisti merkille sitten, kun törmäsin sitten asiaan, aloin niin kuin perehtyä enemmän ja etsimään, että missä näitä megalitteja muualla, onko näitä joku tutkinut, niin löytyisi mun videot sieltä. Ja se, että niitä energioita tutkailet, niin energiahoitajana itsekin, niin sitten joo, kyllä. on herkkä energioille, niin se rupesi kiinnostaa ja minähän sitten otin yhteyttä, että mielenkiintoinen juttu, että tuohon joskus käymään Jyväskylässä. Joo, kyllä. Hieno homma. Kiitos, että saan olla täällä tutkimassa näitä. Nämä on kyllä huikeita juttuja. On. Ja täytyy sanoa, että täällä on paljon näitä. Että tää on niinku tää Keski-Suomen alue, niin tässä ihan tuossa Vaajakoskella asun, niin Kanavuori, Jyskävuori, kaikki nämä lähivuoren huiput, niin kaikki mitkä on, jos katsotaan sitä GTK:n maankamara karttaa ja laitetaan sieltä se muinaisen. Jos joku katsojista haluaa sen laittaa, niin GTK maankamara löytyy hakusanoilla se kartta ja sieltä laittaa 2 rastia pitää olla siellä päällä, niin saa sen muinaisrannat näkymään sinne. Niin ruskealla näkyy alueet, jotka on aina ollut merenpinnan yläpuolella. Niin se on se rantaviiva, mikä on se ruskea rantaviiva, niin sillä on paljon kiviä ja sitten pikkusen sen alapuolella. Ja nyt jos kiinnostaa tämä kivi vaikkapa, niin ei välttämättä paljasteta suoraan missä tämä on, mutta ihan tarkkaan, mutta jos jotakin kiinnostaa, niin saapi kysyä. Niin just kyllä. Niin tämä kivi niin ei ole semmoisella niin kuin muinaissaarilla sen kartan mukaan. Että se on pikkusen alempana. Se on ehkä 20 metriä alempana suurin piirtein. Eli puhutaan niin kuin taisi olla noin 140 metriä merenpinnasta, oliko kun katsottiin sitä karttaa. Tämä paikka. Ja että jos pelkästään niitä muinaissaaria kahtoo, niin sillä perusteella tämä kivi ei olisi löytynyt, että tätä on sen verran alempana tämä puoli. Sitä taitaa ruveta vähän sataa. No, sepä ei tahtia haittaa. Täällä on niin mielenkiintoisia juttuja, että pikkusaa ei tässä haittaa. Joo. No sinä olet näitä kiviä kiertänyt enemmän jo, minkälaisia havaintoja olet tehnyt? Onko tässä kivessä jotakin sinun mielestä niin kuin erityistä? Tai tässä alueessa? Alueessa? Tässähän on vaikka mitä tässä alueella. On vaikka minkälaista tommosia peilikiviä on tuolla ja tommosia voimapaikkoja on tommosia ympyrijääsiä. Tässä on vähän vielä tutkimukset kesken. Tämä pitäisi katsoa, että onko tässä ne energiarenkaat. En ole vielä katsonut tässä kivessä. Joo. Se pitää mennä tuossa vielä. Joo, no se on. Sekataanpas oikeastaan nyt tutkimussuunnitelma sitten. No niin. No näin, energiarenkaat löytyi tästä kivestä, niin kuin jollakin videolla olit siihen piirrellytkin tähän niitä. Kyllä, tuota. Ja ne varmaan ulottuu aika kauas. Eli mitä isompi on tämä kivi, niin sen voimakkaammat on se. Eli ulottuu varmaan aika kauas. Siis saatteko käsityksen, miten jyrkässä rinteessä tämä on? Siis aivan käsittämätön. Mitenkä se pyssyykin tuossa? Ja tuommoinen silokallio vielä tuolla. Siis katsokaapa näitä, mitenkä tämä on aseteltu. Eli aivan pikkusen koskettaa vaan noita kiviä tämä iso kivi. Ja tässä on vielä tämmönen punainen kivi, niin kuin perinteisesti on näissä. Ja sitten tuolta. Siis aivan huikea tämä. Ja tämäkö olisi niinku jääkaastahan tehty? Joo, kyllä.
näin rupeaa pomputtamaan niin kuin Joo, siitä vähän niin kuin näyttää, että siinä on semmoista peilipintaa tässä kivessä ja siitä jonkinlaista energiasädettä ampuu sitten tuonne jonnekin niin sanotulle meren ulapalle. Täältä päässä löytyy kunnon pöhinäpaikka. Tässä näette, että nämä kivet on tähän laitettu niinku ympyrää vähän tehtynä. Ja tuolta kun tuli, niin tässä tuntui joku semmonen väri. Niin mitä otanpas lupaa mulla on tälle alueelle, niin katsotaanpas. Tässä on ihan mahdottomat energiat. Ihan siis sairaan kovat energiat. Sitten kun mennään tähän kivireunustaan, niin sitten se loppuu. On kyllä huikea paikka. On todella mahtavaa. On mahtavat energiat on kyllä tässä. Siinä on oikein kyllä semmonen. Kyllä, täälläpä on huikea paikka.